Tässä jaksossa kissa-eksperttimme opastaa, miten kissojen ongelmakäyttäytyminen saadaan aisoihin. Kissakaverimme raapivat huonekaluja eivätkä oikein tule toimeen keskenään. Nyt niiden perheelle ovatkin hyvät neuvot kalliit. Meillä on kauhean hyvät välit näillä meidän kissoilla. Ongelmakäyttäytymisen kohdalla kannattaa aina miettiä, että mistä ne ongelmat johtuu. Eli ei vaan lähdetä hoitamaan niitä niin kuin seurauksia niistä ongelmista, vaan että ihan, että mikä siellä on se perimmäinen syy. Koska kissa on hyvin reviiritietoinen eläin. Eli jos siellä on kiistaa siellä lauman sisällä niistä reviiriasioista, niin sitten voi olla se, että toinen ei esimerkiksi uskalla mennä sinne ruokakupille ollenkaan. Niin yksi ratkaisu siihenkin voi olla se, että kissat voi ruokkia eri paikoissa. Jos niillä on ruoka-ajat, niin ne voi pistää eri huoneisiin ruokailemaan. Tai jos niillä on koko ajan ruokatarjolla, niin silloin niitä voi sijoittaa eri puolille kotia. Sama juttu just vesikippojen kanssa, nukkumapaikkojen. Ja hiekkalaatikoita kannattaa ehdottomasti olla silloin useampia. Mitäs sitten, kun tämä kissa yleensä, kun Ines nukkuu, niin sitten tämä meidän pörrö, niin se yleensä menee häiritsemään sitä joka paikka. Että se on enempikin sellaista se ongelmakäyttäytyminen. Laittaa vaikka ovi kiinni, kun toinen menee nukkumaan johonkin siksi aikaan, niin saa sitten rauhassa nukkua. Voi kokeilla esimerkiksi Felivei-tuotteita, eli ne on tämmöisiä fermonituotteita, jotka rauhoittaa kissaa. Eli se tyynnyttää sitä ja tekee siitä lauma-elämisestäkin ehkä vähän mukavampaa. Toisella on myös ongelmaa sen suhteen, että kissa hyppii pöydille ja sitä ei sinne haluttaisi. Varsinkin silloin, jos kissa hyppii hellalle, niin sehän on kissallekin vaarallista. Joo. Siihen löytyy sitten tällainen tuote kuin SSS Cat Pet Safeiltä. Eli se on tämmöinen liiketunnistimella toimiva tavallaan varotin. Okay. Eli se laitetaan sinne, mihin kissa yleensä menee, vaikka sitä ei sinne haluttaisi. Ja sitten jos kissa sinne yrittää mennä, niin se liiketunnistin huomaa sen ja se suihkauttaa ilmaa, joka säikäyttää sen kissan. Se mikä siinä on hyvä puoli, että silloin se kissa ei yhdistä sitä epämiellyttävää kokemusta siihen omistajaan. Tähän sohvan kynsimiseen voi olla myös apuna se, että hankkii enemmän raapionpuita, tai jos ei ole ollenkaan, niin sitten ehdottomasti kannattaa hankkia se raapionpuu. Kissanminttua voi käyttää apuna, eli siihen voi suihkuttaa kissanminttua, mikä tekee siitä houkuttelevamman. Ja se kannattaa sijoittaa alkuun siihen kohtaan, mitä kissa raapii, mitä se ei saisi raapia. Eli vaikka jos se raapii sohvan kulmaan, niin laittaa se raapionpuu suoraan siihen eteen, jolloin sitten se kissa menee vahingossakin siihen raapionpuulle. Yöllistä huutelua ja tämmöistä hirmusta energisyyttä, niin voi sillä vähän vähentää, että antaa sen kissoille ruoan illalla. Eli jos kissoilla on koko ajan tarjolla ruokaa, niin sen voi ottaa pois ja antaa ruoan vaan 3 kertaa päivässä. Niin kun antaa just ennen nukkumaan menoa, niin kissakin on vähän väsyneempi ja raukeampi silloin nukkumaan mennessä. Ja toki se, että ennen sitä ruokailua kannattaa vähän leikittää, niin voi purkaa sitä energiaa siltä kissalta vähän enemmän. Joo, no toikin on hyvä tietää, koska meillä tämä toinen pienempi kissa aina yöllä saattaa leikkimään ryhtyä. Kyllä. Ja sitten jos antaa ruoan illalla, niin sitten se voi mennä täydellä vatsalla nukkumaan. Aivan. Tässä olisi luvallinen raapimiskohde. Anna palaa.